tunti. Halo. Noin. Niin, mäkin tunti. Noin. Sekin oli hauskaa. Nyt on silleen se niin pahastutti, mutta ei se Nikke Dudesonille paljon mitään oo. On niitä stuntteja tullut tehtyä. Nice. Aina mitään pitää olla joku tosi pelottava ja vesialle stuntti. No tässä on parempaa kuin kivikovalle lumelle. Niin 16 tuntia. Millaks teen? En tiedä. Sano NYT nyt. NYT nyt. Oh my god, mä luulin ne nyt. Mut 50 liikeä niin tulee seuraava stunttivideo ja kommentoikaa alas stunttivideoita.